No niin, tosiaan hyvää lauantaita nyt sitten kaikille ja tehdäänpäs taas tämmöstä, että näytetään, että se henki pihisee vielä mukavasti, niin tehdään tämmöstä blogin poikasta nyt tässä sitten ja oho, oi, meni korvat. Meni kahdelle ihmiselle korvat ainakin. Niin, tehdään tämmöstä blogin poikasta nyt tähän sitten vlogi. Alina vlogi tosiaan. Nyt ollaan anime-vlogin näköinenkin sitten, niin et sitä nyt ihmistä kahvittaa, vaikka täällä on aamukahvit juotu, niin sitä nyt ihmistä kahvittaa. Ja ajattelin parista asiastakin sitten vielä mainita tuossa näin. Et ihan aikuista oikeasti asiaakin on jopa. Se on positiivista, se on ihmisen asiaa. Joo, jauhetaan tästä nyt sitten. Ja joo, se on, kato nää putkiaivot tosiaan vissiin, vai millaisia juttu meni, että kun ei pysty keskittymään yhteen asiaan kerrallaan, niin sit keskitytään siihen yhteen asiaan kerrallaan, ja muuta neuvoa ei tule. Yhden kutun tästä näin nyt sitten vissiin. Niin joo, niinhän se kuulkaas ruukkaa mennä, että kaikki hyvä sit loppuu aikana, mutta se ei tarkoita sitä, etteikö sitä hyvää tulisi lisää vielä. Sitä se ei tarkoita, että kohta on sitten taas, tulee videoustia sieltä toisesta kuutiosta. Ja näin, mutta mukavaa aikaa on kyllä ollut. Ja on syytä juhlistaa vähän, niin sitten tehdään tosiaan mokkapaloja, tai miten se mulla päin sanotaan, niin masalisoja tosiaan. Ja katsotaan, mitä siitä sitten saadaan aikaiseksi. No niin, kaikki sitten pöydälle. Ja katsotaan nyt sitten, mitä siitä saadaan aikaiseksi. Varmaan jotain mukavaa todennäköisesti. Niin joo. Näin se vaan kulkaus mennään. Kaikki mukava sitten löytää tiensä päätökseen, mutta sit odotellaan sitten seuraavaa mukavaa. Tää on mulla ollut aivan uutta, että mä liikun mihinkään sieltä mun omasta kuutiostani tässä mielessä, että on ollut kokemus ja hyvä semmonen, ja semmosena se pidetään loppuun saakka. Tästä se menee päälle. Mut vielä on suunnitteilla, kun on henkireikä tehdä niitä taiteellisia videoita, niin sitten semmoista vielä on suunnitteilla tässä vähän. Semmonenkin todennäköisesti luikautellaan ilmoille tässä näin. Ja sit mä ihmettelen sitten YouTubea, että mikä perkele, jos mä pistän siihen, että kommentointi on päällä, niin miksei se ole päällä? Se on suotavaa, että ihmiset kommentoisi näihin mun videoihin, niin ne vähäiset, jotka kattoo. Et kiitos vaan kaikista kommenteistakin, että sit siinä yhdellä saunavideolla nyt sitten, että kommentointi koko ajan pois päältä. Ai, perkele. Jos mä pistän siihen, että kommentit on päällä, niin miksi ne ei ole päällä? Silloin kun laitetaan, että kommentti on päällä, niin sit se on päällä. Eikä tommosta. Siellä taas vähän. On syytä juhlistaa, niin sit suoritetaan masalisojen valmistus. Tätä meikäläisen murretta. Varmaan monet kutsuvat niitä mokkapaloiksi, mutta meillä päin sanotaan masalisoa. Nyt tiedätte sit senkin. Joo. Niin se vaan kuulkaas mennee. Vähän sinänsä haikea on sitten se, kun koittaa se lähdön aika takaisinpäin, mutta on siinä tavallaan oppinut arvostaa niitä omiakin juttujansa, että mitä on omannut, niin niitä eri kannalla niin kun tutkiskelee niitä asioita, mitä on omannut itsekin sitten, niitä
eri kannalla tietenkin tutkiskelee, vaikka ei se missään tapauksessa se korvaa mitään tärkeitä ihmissuhteita, mutta onpahan oppinut katsastelemaan eri kantilta niin kuin niitä asioita. Ja ikävä se on selvää, että se tulee olemaan kova. Turhaan mä tätä en enää pyörittää, kun kaikki jauhamiset on jo suoritettu. Joo, semmonen lyhyt katsaus nyt tähän väliin ja älkää nyt miettikö mitään ikäviä asioita liikaa, että koittakaa rakentavia asioita pyörittää päässänne. Nyt on semmosia tietynlaisia aikoja, niin älkää liikaa niitä asioita. Semmosta se on vaan elämää tosiaan, että se on tämmöstä sitten olla ihminen. Ihmisyyden haasteita. Mutta joo, kaadetaan tonne Vermeersen sitten nämä vedet tästä ja ruvetaan sitten katsastelemaan sitä, että miten se masaliassa sitten valmistuu. Että ei mulla oikeastaan nyt muuta tähän väliin vielä, että katsotaan, että saadaanko aikaiseksi jotain jännää videostia vielä tehdä tästä pyöräytettyä ja tuommoista. Niin sitten, että kun piti keksiä itsellensä semmoiset hassun hauskat niin loppusanat, niin mä mietin niitä, että mitä mä sanoisin aina videoiden niin lopussa tämmösten anime-vlogien lopussa, niin tosiaan mä ajattelin, että mä sanoisin, että se on vaan elämää. Niin sit se on varmaan hyvä loppulause tosiaan. Niin nyt sanotaan se tosiaan, että hyvää lauantaita nyt sitten kaikille ja se on vaan elämää tosiaan.